puhut meidän kanssa. No nyt Niin, striimin katsomaan, laskemaan. Nyt lasketaan. Sä et voi syyttää meitä sun derankkaamisesta ja sit sanoa, että kun sä Solna pelasit niin hyvin. Sanon tiedätkö sen asian, että mä Solona näin suoritan paremmin soolossa ja vastaavaa. Sitten kun mä teidän kanssa pelaan, mä pelaan teidän kanssa totta kai tosissaan sit asiassa. Mut vittu tiedätkö sit siinä vaiheessa, kun tiedätkö, pitää nyt katsoa striimi tai liveä tästä näin. Ja siinä pitää nyt, tiedätkö, alistaa mua ja kertoa, kuinka huonosti suoritettu ja vastaavaa siinä asiassa. No minkä vitun takia sulla on striimi päällä? Sä näet tässä totuuden, mitä sä itse väitit. Katoppa tässä. Noniin, jes. Tässä on ensimmäinen peli. Karilla 16 tappua, sulla 8, eli Kari johtaa 8 tappua enempi ekan matsin jälkeen. Tässä pelissä sä et oo pelannut. Sitten tässä Kari on sulla 7 tappua eellä. 8 plus 7 on 15 tappua. Sitten mennään Infernoon. Tässä Karilla on 20 tappua sua eellä. 15 plus 20 on jo 35. Sitten tässä Karilla on 12 tappua sua enemmän. Ollaan jo 4 pelin jälkeen 47 tappua Kari on sua eellä. Sitten tässä Mirage. 15 tappua Kari sua eellä. Eli se on jo 62 tappua. Tässä tulee 11 tappua. 73 tappua 6 pelin jälkeen. Sitten tästä vielä 9 lisää. Se tekee 82 tappua Kari sua eellä 7 pelissä. Ja sä kehtaat väittää, että derankkaan. 82 tappua ajattele 7 peliä enempikö Nordolla, Karilla, jo pelkästään. Ja sitten voi vielä Markokin laskea, jos haluaa vastaavan lukuun. Niin, no just sä vastasit mun argumenttiin täydellisesti. Elikkä tää live otettiin täysin esille alistaakseen minua tässä asiassa. Eikö todistaakseen miten asia on, kun sä eka sanoit, että todistus se on, joo. Todistus se on siinä, mutta kai sä nyt sen ymmärrät sen, että kaikki häviää. Ei vaan yksi häviä. Miksi sä sit sanot koko ajan, että me derankataan? Niin. Tässä sä no minkä vitun takia, tiiäksä? Sulle. Muistaaksä mitä sä kirjoitit mulle? Sanoit, että tiiäksä, aina on voittoja. Meillä on enemmän voittoja tällaista ja vastaavaa, kun pelataan näin. Sitten kun pelataan, niin ei tuu mitään aikaiseksi. Sitten kun mä näytän tuon mun oman liven tossa, ja mulla oli tossa randometten kanssa pelissä, siellä on suorituskuku aika hyvä siellä niin, toppina. Ja silti hävii. No mä just sanoitin sen, että se tiimi oli aika kova vittu, feikkas ja vastaavaa, että se oli kyllä aikamoista mielipeliä niitten kanssa, että se oli aika vittu tiukkaa peliä se oli.